No kerropa mulle ihan omin sanoin tästä. Eikö nää yleensä kuulusteluja varten? Joo, ei tää mikään kuulustelu. Syytetäänkö moi Ei, jostain? mun partiokaveri pitää silmiä kiittua koko ajan. Kerro ihan omin sanoin, mitä pari viikkoa sitten tapahtui. Tiedät ihan tasan tarkkaan, missä mä puhun sulle. No tiedän. Niin. Syystä että. No, vähän ampu yli. Joo. Ja mä saan selvittää asian ihan itse. Joo. Hei. Se asia liittyy olennaisesti nyt minuun. Ja voit olla vittu ihan varma, että tää selvitetään nyt. Ja asia tässä. Oliko niinku jotain järkevää syytä sille tempaukselle? Mitään ei tapahtunut. Joo. Oliko jotain syytä sille? Kerro mulle, mistä tää johtuu. En tiedä. Niin. Se oli omaa tyhmyyttä. Joo, no toi on hyvä, jos on tässä kohtaa käsi pystyssä virheen merkitys. Niin. Mä osaan myöntää virheen. Joo, hyvä juttu. Niin. Ja jos menee niinku alkoholia tommosen piikkiin, niin se on ihan ok. Niin. Joo. Mut varmaan ymmärrät vittu itsekin, että saa olla ihan laitimmainen kerta. Juu. Niin. Koska voin kertoa, että kun tästä kyseisestä asiasta keskusteltiin tuossa meillä niinku ton pienen työporukan kesken. Niin. Niin siellä on ihan oikeesti aika monta semmoista kaveria. Mä onneksi jääväsin itteni tässä kohtaa. Semmoista kaveria, ketkä pysäyttää sut täällä yöllä, niin vittu ne hakkaa sut. Eikä kukaan on näkemässä. Niin, eli onko tässä kohtaa sit mun nostettava laittomasta uhkailusta syyte? Joo, kukaan ei ole kuullut edelleenkään mitään. Mitä luulet, kumpaan ne uskoo, jos se meinaa tässä kohtaa nostaa